Moro. Mun kamera on nyt saapunut, mä menen hakea sitä. Se on tossa lähi-K-marketissa. Noin, laitetaan se odottaa siihen hetken aikaan, niin pitää eka tehdä vähän muita asioita. Ela! Ja moi! Ja moi! Eli Elisa on tilattu, mutta onks tää näin pieni? Ei oo totta. Siinä se on. Yes. Eli DJ Osmo Pocket 3. Tätä on odotettu. Nyt pitää vaan avata tää hienosti ja sitten katsoa, että toimiiks. Varmaan seuraava klippi on tuolla kameralla otettu. Joo, nätti sää siellä on kyllä. Paljon sillä astetta? Katsotaan. 31. Aurinko paistaa suoraan tuohon. Istutaan hetkeksi alas. Mä tosiaan ostin tän kameran, koska mulla on tylsää ja mä halusin alkaa tekemään taas YouTube-videoita. Ja nyt mulla on semmonen fiilis, että mä halusin taas tehdä niitä videoita, että sais jotain sisältöä mun elämään. Varsinkin sen takia, kun opiskelen nyt media-alaa, niin se on vähän innostanut uudestaan niin YouTube-sisällön tekemistä. Sen takia mä ostin tän DJ Osmo Pocket 3. Ja mitä täältä nyt on 10 minuuttia käyttänyt, niin ihan hyvä ostos on ollut tähän asti. Sisällöstä sen verran, että varmaan tulee olemaan aika paljon vlogeja, ehkä My Day-tyyppistä. Ja sitten, no jos haluatte nähdä pitempiäkin videoita, niin My Week tai koko kuukaudeltakin voi kerätä matskua. Mutta kesällä tulee olemaan paljon enemmän videoita, koska silloin on enemmän aikaa mullakin editoida niitä. Mä tosiaan muutan ensi kuussa kuukaudeksi Helsinkiin, niin mä ajattelin sieltä kuvaa, että miten mä teen siellä sen kuukauden verran. Et aika paljon käyn valokuvaamassa futisotteluita, niin sieltä vähän behind the scenes matskua ja sun muuta. Sitten mä oon suunnitellut, että mä teen mun veljen kanssa yhden videon. Se voisi olla ihan mielenkiintoinen käydä vähän hänen uraa läpi, että hän pelaa jalkapalloa ja nyt toipunut polvivammasta, joka kesti aika pitkään, niin katsotaan vähän, että miten hänelle kuuluu. Se voisi olla ihan mielenkiintoinen. Ja mä itse asiassa ehdotin tätä jo hänelle ja hän oli ihan messissä. Joten tehdään semmonen, se tulee jossain vaiheessa. Mä mietin, että mun pitäisi varmaan hommaa jotkut mikrofonit. Mun mielestä DJ:llä on kans niinku löytyy semmoset pienet mikrofonit, jotkut Mic Mini, semmonen tosi pieni, niin saisi tähän kiinni. Niin äänenlaatu olisi tosiaan parempi. Nyt mä vedän ihan tämän kameran omalla mikrofonilla. En tiedä, miltä tää kuulostaa teille, onko tää ok vai ei, mutta joka tapauksessa hommaan ne, koska tarvii niitä kyllä muihinkin kuin tän vlogikameran käyttöön. Tämähän on tosi näppärä kamera, mutta äkkiä semmonen, onks tää niinku face track päällä, että kun mä liikutan katon mun päätä, niin tää seuraa mua samaan aikaan. Tää aika hyvä. Sitten tässä on tää joystick, niin tällä pystyy ohjailemaan tätä. Eli jos mä painan tästä YKK, niin voilà, se kääntyikin. Ja siellä olen minä. Jep, tämmönen kämppä. Tossa on mun työpiste, siellä mä editoin noita ja ei nyt pyyhkiä kuivamassa ja aurinko paistaa ja kaikki on kivaa ja kevät tulee. Mutta joo, ei kai siinä muuta. Laittakaa kommentteihin, että mitä videoita haluatte nähdä tai minkä pituisia, niin katsotaan jos mä pystyn toteuttamaan ne. Joo, ei siinä mitään. Katsotaan ensi videon parissa sitten.